Moi taas! Niin kuin pari video taaksepäin kerroin, niin mä ajattelin aloittaa tarjota autokonsultointipalveluita. Eli mä autan ihmisiä ostaa oikean auton. Moni varmasti ajattelee nyt, että tää jäbä ajaa kuin vanha sitikka, että minkälaisia neuvoja se voi antaa. Mutta tää auto on täydellinen mun käyttötarkoitukseen ja tää tulee esille tässä videossa. Mä ajattelen käydä läpi, että minkälaisia vaatimuksia mulla oli, kun mä itse ostin tää mun oma käyttöauton. Se on nyt aika lailla 11 kuukautta sitten, kun mä ostin tää Citroën Berlingo, mitä olette ehkä nähnyt mun aikaisimmassa videoissa. Esimerkiksi tää microcamper-video. Tää itse microcamper-projekti oli ihan hatusta vedetty. Mä en oli ehkä paljon miettinyt sitä ennen mä ostin just tää auto. Mutta kun mä aloitin miettiä, että tämmönen korkeampi tila-auto voi olla aika täydellinen microcamperiksi, niin siksi mä aloitin niin kun sitä projektia tehdä ja mun mielestä onnistui aika hyvin. Nyt kun mä kohta vuosi myöhemmin on ajanut melkein päivittäin tämän autonkaan, niin mä voin sanoa, että se 25 000 per vuosi, mitä mä ajattelen, että mä minimi ajan, osuu aika hyvin. Tai itse asiassa mä oon nyt ajanut 28 000 kilometriä. Eli kun vuosi tulee täyteen, niin mä oon varmasti ajanut se 30 000. Ja jos sit miettii, miksi mä valitsin just tää auto, mä halusin mahdollisimman halpa auto. Koska mä en halua laittaa enemmän rahaa mun autoihin kuin mitä mun mielestä tarvii laittaa. Mun budjetti oli ihan maksimi 10 000 euroa, mutta mitä vähemmän, sitä paremmin. Mulla oli ennen tää Berlingo, mulla oli farmari Renault Laguna. Se on myös ollut mukana tässä kanavassa. Se oli erittäin hyvä auto. Mä ajoin sen kanssa 120 000 kilometriä. Se oli ajettu about 360 000, kun mä vaihdoin sen. Mä tykkäsin paljon sitä autosta, mutta se mitä silloin tällöin ärsytti oli, että se oli sisällä aika matala. Et jos mä tarvisin saada jotain korkeampaa sisään, niin se katto tulee aika nopeasti vastaan. Totta kai mä mietin myös ihan puhdas pakettiauto myös, mutta se löytyy mun mielestä tässä autossa, mitä mä ostin, hyviä juttuja, mikä ei löyty, jos pakettiauto ostaa. Nämä muut vaatimukset, mikä mulla oli, että se piti olla dieseli. Haluan muuten myös mahdollisimman polttoainepihi auto. Se on aina mulle aika iso kriteeri, vaikka olin esimerkiksi sähköautolla tai hybridillä saanut halvemmat kilometrit, niin auton hankintahinta oli silloin ollut paljon enemmän. Sitten mä halusin automaatti, kun kuitenkin jonkun verran ajaa keskustassa, esimerkiksi Helsingissä. Tykkään paljon manuaaliautosta. Esimerkiksi Micra, mikä on täällä mun vieressä, on erittäin hauska ajaa, koska se on manuaali, niin käytöautossa mä halusin kuitenkin automaatti. Sitten mä yritin välttää Euro 6 auton. Ja se tarkoittaa, että se pitäisi Euro 6 vaatimukset täyttää se auto. Ja se tuli vuonna 2015. Vaikka mä haluan auto, totta kai, joka ei niin kuin päästää liikaa paskaa ilmaan ja näin, niin mä tiedän myös, että heti kun tulee AdBlue, niin tulee ongelmia. Niin koska mä halusin mahdollisimman halpa auto, myös semmoinen auto, mikä ei maksaa huoltaa niin paljon, niin yritin myös välttää tää AdBlue. Se löytyy paljon keskusteluita AdBluesta netistä, niin kannattaa sitä tutkia, jos ei ole tuttu aihe, mutta ennen se tulee joku ratkaisu siihen, että se kestää pakkasta tässä maassa, kun se silti osa vuodesta on aika kylmää, niin mun mielestä se on
se on niin tyhmä, että se ylipäätään löytyy semmoinen järjestelmä autoissa, joka ei kestä pakkasta. Sitten mulla oli vaan melkein semmoinen vaatimus, että oli mahdollista rekisteröidä pakettiautoksi. Se syy, miksi mä halusin pakettiautoksi rekisteröidä, oli se, että mä halusin kun mä käytän se yrityksessä, niin paljon helpompi omistaa pakettiauton kuin henkilöauton omistat. Ja B, että mä sain se dieselvero pois. Kun mulla oli se edellinen auto, niin mä kyllä välillä tarvitsin se takapenkki, mutta sitten viimeinen vuosi mä aloitin vähän laskea, että kuinka monta kertaa mä olen käyttänyt se takapenkki tai kuinka monta kertaa joku oli istunut siellä, niin se jäi kyllä alle 10. Ja se dieselvero oli melkein 400 €, niin jos miettii, että se sitten maksoi jotain 40 € per kerta, kun joku istui mun takapenkillä, niin mä aloitin ajatella, että ehkä mä sitten saan auton lainattu tai vuokrattu, jos mä joskus tarvitsen 5 hengen auton. Suurin osa se on vaan minä ja mun tyttöystävä ja meidän koirat, joka on kyydissä. Ja koirat pärjää hyvin ilman takapenkkiä, koska niillä on omat häkit. Se oli mun vaatimukset. Kun mä aloitin katsoa vaihtoehtoja, niin loppujen lopuksi se oli melkein vaan yksi vaihtoehto, mitä mun näkökulmasta oli mulle täydellinen mun käyttötarkoituksiin. Ja se oli just tää Berlingo-malli. Kun mä katsoin varaosia, niin tuohon auton on edullisia varaosia, mikä on aina semmonen juttu, mitä mä teen ennen mä ostan auton, että mä vähän tutkin, millä tasolla varo-osat on, niin kuin niiden hinnat. Se, mitä mä muuten katsoin, oli totta kai, että minkälaisia ongelmia se on ollut ton moottorinkaan ja ton vaihteistonkaan. Mä yritän välttää semmosia autoja, jotka mä tiedän, että helposti ruostuu, koska ruoste ei ole kiva, jos se tulee. Ja kyllä nämä Berlingot voi myös ruostua, mutta verrattuna vastaavia autoja, niin niiden ruostetilanne on aika hyvä. Nyt se on tuohon autoon ehtinyt vuoden aikana tulla vähän ruostetta kuitenkin. Ja vaikka mä olin aika tarkka, kun mä katsoin ennen mä ostin, niin mä en tiedä. Mulla on semmonen kutina, että se on tullut tehty vähän niin kuin hätäratkaisuja ennen ton auton myynti. Ja toi ei ole ainoa juttu, mitä mä oon löytänyt. Ja se me voidaan käydä vaikka toisessa videossa läpi. Mä toivon, että mä saan sitä kuitenkin korjattua ja näin. Ja mä teen varmasti joku video siitä myös nyt kevään tai kesän aikana. Mä oon ostanut tää mun käyttöön. Mä haluan semmonen työauto ja että mä en tarvii liikaa stressata siitä, että mä voin vaan heittää kamat sinne takabaksiin ja ilman, että tarvii stressata, että jotain nahkapenkkiä menee rikki tai näin. Että auton osto on aina niin kuin kompromissi. Pitäisi aina kompromissaa. Se, mikä mä pystyin niin kuin ton auton kanssa kompromissaa, oli se, että se ei ole ehkä niin kuin maailman siistin ulkonäkö. Se ei ehkä herättää tunteita niin kovasti niin kuin ehkä muita autoa tekee, mutta se ei ole myöskään mulle mitään ongelmaa. Jos kohta vuosi myöhemmin käydään läpi vähän, että oliko se nyt sitten mulle täydellinen auto tää Berlingo, niin kyllä mä sanoisin, että se on ollut. Se ei ole ollut mitään ongelma sen autonkaan muuta kuin kun mä ostin, niin molemmat etupyörälaakerit oli huonossa kunnossa. Ja mä heti sanoin tälle firmalle sitä ja niiden vastaus oli se, että se myyjä kävi hakee pyörälaakerin ja annoin mun kädelle ja sanoi, että ole hyvä. Mä sanoin, koska totta kai mä en tiennyt, mutta mä sanoin, että se oli vaan yksi pyörälaakeri, mikä oli huono, mutta todellisuus oli, että se oli molemmilla puolella.
Ja se pyörälaakeri, mitä mä sain, oli varmasti jotain erittäin huono laatu, koska se meni kuukausi tai pari. Niin mun piti taas vaihtaa se. Niin se oli semmonen juttu, mitä mä olin ehkä pitänyt kiistää. Se oli tarkoittanut, että mä olin pitänyt jättää auto sinne ja se oli aika pitkä matka sinne. Niin ajattelin, että se on vaan helpompi, jos mä itse korjaan sen, mutta se, että vaan saa pyörälaakeri käteen, niin on vähän outo. Se, mikä on tullut nyt viime aikoina, on se, että se on DPF:ssä tai se hiukkassuodattimessa jotain vikaa. Eli pitäisi jollain tavalla pestää sitä tai sitten vaihtaa sitä. Ja onneksi näissä autoissa ei ole niin kallis homma. Se BMW X5, mitä mä joskus omistin, niin siellä olin saanut varmasti puoli berlingoa siihen hintaan, mitä se hiukkassuodatin maksoi, jos laskee työ mukaan. Katsotaan, jos mä saan se itse korjattu. Mä pyrin aina korjata asiat itse ennen mä vien sen jonnekin. Totta kai jos tuntuu, että mä en pääse pidempi, niin sit mä luovutan ja vien se korjaamolle. Mutta haluan kuitenkin aina itse yrittää korjata, jos se on semmosia juttuja, mitä pystyy itse korjata. Muuten mä en tiedä, jos mulla on mitään niinku huonoa sanottavaa tosta autosta. Totta kai auto on aina vaan tekniikkaa. Se voi vaikka huomenna tulla erittäin iso remppa vastaan. Ei voi koskaan tiedä. Mutta se, että mä en ostanut se halvin, koska mä kävin myös katsomaan Suomeen vastaava halvin Berlingo, mikä oli 2000 € halvempi kuin toi. Ja siellä huomasi kyllä heti, että se oli miksi se oli halvempi. Jotenkin se kyllä tuntuu niin, en mä tiedä, käytetty verrattuna se toinen. Huonommassa kunnossa. Ja sitten tää vaihteisto mun mielestä kyllä toimii niinku huonommin kuin se toinen. Ja moottorilla oli enemmän meteliä. Just siksi on niin hyvä niinku käydä kokeilla niinku enemmän kuin yksi samana päivänä, koska oi saatana se meteliä. Se toinen on myös niinku puolettu joka 15-20 000 ja tää on niinku joka 30 000. Uskon kyllä, että sä huomaat niinku loppujen lopuksi eroa. Mä haluan uskoa, että ainakin on pienempi todennäköisyys, että se tulee ongelmia, jos se on hyvin huolettu auto. Ja tärkein on, että se on mahdollisimman vähiä ongelmia. Ja mä myös haluan, että sun seuraava autonostos on onnistunut ja että sä löydät semmonen auto, mikä sopii sun käyttötarkoituksiin ja sun budjettiin. Jos sä haluat lisää tietoa, niin käy mun nettisivulle. Siellä löytyy mun palvelut ja muista myös laittaa kanavatilaukseen ja nähdään ensi videossa. Takko hei!